Helloutia. Täällä ollaan Sipoon korvessa ja tästä lähtisi Fisktreskin niminen kierros 2,8 kilsaa. Nyt loppiaisena täällä pysäköintialueella ihan hyvin tilaa. Ei muuta kuin kohti keittokatosta ja mennään katsomaan, mitä sieltä oikein löytyy. Tosi hiljasta. Meinas kuva ja kompastuu. Vähän hutera kamerajalka. No nyt on lampsittu Bakun Sharin pysäköintialueelta 1,7 kilsaa ja olisi vielä 0,9 fisktreskiä. Jos toi Bakun Shari on suomeksi pekonimarssi, niin ihan oivallinen nimi. Kyllä täällä jouluna syödyt kalorit palaa ihan hyvin. Fisktresk. Pari pöytää. Tässä on keittokatos. Wow. Aika hyvässä kunnossa. Itse asiassa tosi hyvässä kunnossa. Ei mitään tägejä missään. Ei nitise. Yksi röökin natsa. Tämähän on pidetty hyvässä kunnossa. Makkaratikutkin siinä. Joo, ihan mukavat maisemat. Nyt tuli vähän nälkä. Se olisi varmaan tehtävä vähän jotain sapuskaa. Mitä halkovajaa ja liiteriä tässä ei kyllä lähistölle näy, mutta eipä hätää, koska on Priimuksen sarjanumeroitu kaasukeittiö tietysti. Priimuksen omaa kaasua. Tää on tosiaan joku juhla edition. Tää on nyt tän keittimen ensi kerta. Tää on numero 782. Tää on tarkkana, että se menee oikeille kierteille. Kunnon erämies tietysti hakisi tuolta luonnosta lunta ja, tai eränainen, eräpoika, erätyttö sulatteli sitä kattilassa, mutta sen verran mä oon stadilainen tissiposki, että on 0,5 litraa pullovettä mukana ja tää nyt sitten kattilaa melkein kokonaan. 4 desiä pitäisi riittää.
Noin, se on varmaan siinä aika tarkkaan 4. On. Teflon kattila, joo mä tiedän. Mut kyllä se teflonkin lämpenee. Jopa täällä luonnonhelmassa. Kansi olisi tietysti ollut kova sana, mutta kyllä mä luotan, että se vesi rupeaa kiehua tosta. Se on kahta vaille 12. Katsotaan, kauanko menee ennen kuin vesi kiehuu. Retkimuonana on tämmönen Trek and Eat chili con carne. En ole itse koskaan maistanut tätä, mutta varmasti ihan hyvää. Tässä siinä 10 minuuttia sitten pitäisi odotella, että saadaan toi vesi ensin kiehumaan. Ja oikeastaan tämän talven ekat kunnon pakkaset, tai miinus 11 hän täällä on suurin piirtein, mutta enemmän kuin 10. Että on ollut aika lähellä nolla keli pääkaupunkiseudulla tähän saakka. Ja vähän epäili, että miten tuo priimuskaasu tykkää toimia tämmöisessä näinkin kovassa pakkasessa, mutta yllättävän hyvin toi tuossa tuntuu lämpeävä. Tämä vesi siis, ei kaasu. Mutta joo. Toiset sanoivat, että se ei halua pakkasessa toimia olleskaan, mutta ei mitään. Ihan hyvinhän toi lähtee. Kyllä tässä nyt homman nimi on se, että kello on 7:12 ja tämä vesi ei vieläkään kiehu. Se on kuuma, mutta se ei kiehu. Niin mä lopetan nyt tämän homman tähän. Toi muuten höyrystyy pois, eikä mulla vettä jäljellä ollenkaan. Te pistetään se kaasu kiinni. No. Ja nyt odotellaan se 10 minuuttia. Eikö piti sekoittaa, hemmetti. Joo. Totta kai tää pitää sekoittaa ja se muuten. Pohjalta pitää kaivaa. Sinne jää helposti muuten semmoista tahnaa, mitä ei ole kiva syödä. Pohjalta pitää kaivaa kunnolla. Niin on kylmän näköistä vettä. Purossa virtaa sellaista. Hämmäkös siinä? Oho! Jääkylmä Dr. Pepper. Sehän onkin sitten mun ruokajuoma. Tervetuloa tänne. Jeps, nyt on chilikon karneet syöty. Oli muuten ihan hemmetin suolasta, mut hyvä. Ja siihen keittokatokseen tuli sitten semmonen noin 10 henkeä yhtäkkiä jostakin. Ja ei muuta kuin soppu sijaa antaa. He rupesi tekemään siinä tulta ja mä ihmettelin, että mistä ne halot oikein tuli, niin mä tietysti tästä halkoliiteristä, että onhan tässä ihan vieressä tämmönen halkoliiteri ja tuossa vähän matkaa päässä sitten laavu. Sitten tuossa on vielä kuivakäymällä puusee. Mutta tämä halkoliiteri, niin tämä on ihan yhtä hyvässä kunnossa. Tämä on kuulemma vuosi sitten suurin piirtein rakennettu. Et täällä on toistaiseksi ainakin suht hyvännäköiset kirveet. Ei nyt varmaan parhaimmassa terässä, mutta yksi saha, kaksi, kolme sahaa yhteensä. Nää on tietysti, ja tuolla on vielä kolmaskin kirves jemmassa. Että niin nää on tietysti pölle, että tässä joutuu ensin antaa vähän sahapukille töitä ja sitten kirveelle, mutta ihan mukavan tuntunen paikka ainakin varusteluiden puolesta. Nyt sitten reppu selkää ja takas kohti autoa. Tässä oikeastaan kartasta näkeekin sitten. Tähän näin Pekonimarssille, Bakunsäärille pysäköin auto ja siitä sitten tallusteltiin näin. Tuolla tuossa punaisessa pisteessä, no shit Sherlock. Ajattelin tulla tätä toista vaihtoehtoista reittiä tänne takaisin. Jos se nyt on auki, ettei ole mitään umpihankeja, missä pitää rämpiä. Että katsotaan. Jompaa kumpaa. Paitsi, että ei tästä voikaan lähteä mihinkään, koska se suolainen ruokahan rupesi janottaa. Ja täällähän se on taskussa vielä odottelemassa
tohtori Pippuri. Näin. Nyt kai mä nyt sit vaellaan tästä kilometriä. Dr. Pepper kädessäni. Gugul, herps, herps. Oho, läikkyy. Joo. Jostain syystä musta ei nyt tunnu yhtään niin erähenkiseltä kävellä puoliksi vähän Dr. Pepper kädessä täällä Sipoonkorvessa. On tää aika stadilaista meininkiä, mutta hei, kaikkea pitää kokeilla kerran. Ihan elämys tämäkin. Tämmöstä oli loppiaisena Sipoonkorvessa. Moikka!